Terve. Vaivaako olkapää kipu? Olen koulutettu hieroja sekä valmentaja Jari Kenttämaa. Tänään tulin käsittelemään lyhyesti olkapääkipuun liittyviä tekijöitä. Olen tässä viimeaikaisissa asiakastapaamisissa kohdannut näitä olkapääkipuun liittyviä asiakkaita, ja heillä on ollut eri kohdissa olkapäätä tuo kipu ylipäätään. Niin nyt käyn lyhyesti läpi, mitkä tekijät kannattaa siinä nyt lyhyesti huomioida, ennen kuin lähtee sitä niin sanotusti korjaamaan. Eli on tärkeää tunnistaa, missä kohdin se olkapääkipu on, onko se etuosissa, keskellä vai takana. Ja sitten on tärkeää miettiä, millaisessa toiminnallisessa suunnassa se kipu rajoittaa sitä liikettä tai käden liikuttamista yleisesti ottaen. Ja lopulta on hyvä miettiä, minkälaiset vastavaikuttajalihakset roolittaa tuota kipua. Eli silloin se voi määrittää myös sitä, minkälaista ratkaisua siihen lähdetään kokeilemaan sitten käytännössä näin lyhyesti. Eli olkapääkivussa ratkaisee keskeisimmillään kolme tekijää. Missä kohdin se kipu on? Etu-, keski- vai takaosissa, ja toiseksi, missä suunnassa se rajoittaa tuota käden liikettä, ja kolmantena on tärkeää miettiä, minkälaiset vastavaikuttajalihakset siellä roolittaa tuota kipua tai sitä liikerajoittuneisuutta, näin lyhyesti. Tosiaan, autan asiakkaita näiden vaivojen parissa päivittäin, joten jos koet vastaavia kipuja, niin ota yhteyttä. Ja aina voi varata suoraan ajan myös hierontaan tai valmennukseen, niin käydään läpi näitä tekijöitä sitten tuolla ihan käytännössä. Laita lisätietoja tähän videokuvaustekstiin ylle, alle tai sivuille. Riippuen siitä, missä kanavassa tätä seuraat, niin se löytyy sieltä. Ja kiitoksia, että olet tilannut tämän kanavan. Kaikki on aina eteenpäin tässä pienen yrittäjän arjessa. Joten jos tällaiset aiheet kiinnostaa, niin laita ihmeessä tilaukseen tämä kanava ja vinkkaa myös kaverille. Tsemppiä urheiluun ja elämään. Palataan juttu. Moikka!